Banaanissa on yksi. Ja longissa on yksi. Longissa on scoutti. Kerran osuttu. Se ei lähtenyt karkuun. Nyt se lähtee karkuun. B:ltä jäi sitten yksi. Vittu se oli jo. Joo, mennäänkö vaan B:lle? Joo, mä sanoisin, että mennään. Mä voin savuttaa. Omaava se OV ja menee lujaa tuolla jo. All the necessary noise has been made already. Move your fat fucking ass. ABC1. Ja alla oli scoutilla yksi. Se on varmaan Heavenis pian. No, Heavenistä jäi. Okei. Nyt tuli mäkkärikurssi käyty. Nyt oli. Nytkö saa opintopisteet viimeinkin? Opinnäytetyö laitettiin menemään. Joo, voin laurata sinne työseukseen se opinnäytetyö. No niin, kiitos.